Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Edellisissä jaksoissa harjoittelimme ensimmäisen ja toisen verbityypin taivuttamista. Saimme lisäksi tietää, mitä tarkoittaa vokaaliharmonia. Tässä videossa opiskelemme verbityyppiä numero 3. Kolmannen verbityypin verbeillä on 4 erilaista päätettä. Verbit päättyvät joko la tai lä, na tai nä, ra tai rä, tai sta tai stä. Katsotaan ensin verbejä, jotka päättyvät tavuun la tai lä. Esimerkiksi verbi kävellä. Sääntö numero 1. Poistetaan perusmuodon lopusta tavu lä. Saamme vartalon kävel. Koska vartalo päättyy konsonanttiin, tarvitsemme vokaalin ennen persoonapäätettä. Tuo vokaali on e. Sääntö numero 2. Persoonapääte. Persoonapäätteet ovat samat kuin ensimmäisessä ja toisessa verbityypissä. Hän muodon persoonapääte on pitkä e. Minä kävelen, sinä kävelet. Hän kävelee. Me kävelemme, te kävelette, he kävelevät. Verbistä mennä poistamme lopusta tavun nä. Saamme vartalon men. Lisäämme vartaloon kirjaimen e ja sen jälkeen persoonapäätteet. Minä menen, sinä menet, hän menee. Me menemme, te menette, he menevät. Verbi purra päättyy tavuun ra. Kun poistamme tavun ra, saamme vartalon pur. Vartaloon lisäämme ensin kirjaimen e ja sen jälkeen persoonapäätteet. Minä puren, sinä puret, hän puree. Me puremme, te purette, he purevat. Verbistä pestä poistamme ensin lopusta tavun tä. Saamme vartalon pes. Lisäämme vartaloon kirjaimen e ja sen jälkeen lisäämme persoonapäätteet. Minä pesen, sinä peset, hän pesee. Me pesemme, te pesette, he pesevät. Suomen kielen yleisin ja tärkein verbi on verbi olla. Myös se on kolmannen verbityypin verbi. Persoonat minä, sinä, me ja te taipuvat aivan normaalisti.
poistamme ensin viimeisen tavun la, saamme vartalon ol. Siihen lisäämme e-kirjaimen ja persoonapäätteet. Minä olen, sinä olet, me olemme, te olette. Hän ja he muodot ovat poikkeuksia. Hän on, he ovat. Verbeissä, jotka päättyvät tavuun la tai lä, on muistettava KPT-sääntö. Esimerkiksi verbissä ajatella on T-kirjain keskellä. Kun taivutamme verbiä, taivutusmuodoissa T muuttuu kahdeksi T:ksi. Minä ajattelen, sinä ajattelet, hän ajattelee. Me ajattelemme, te ajattelette, he ajattelevat. Toinen esimerkki. Verbi kuunnella. Kun taivutamme verbiä, kirjaimet nn muuttuvat yhdistelmäksi nt. Minä kuuntelen, sinä kuuntelet, hän kuuntelee. Me kuuntelemme, te kuuntelette, he kuuntelevat. Huomaa, että kolmannessa verbityypissä KPT-muutokset koskevat kaikkia persoonamuotoja. Tosi hyvä! Nyt sinä osaat taivuttaa kolmen eri verbityypin verbejä. Seuraavassa videossa harjoittelemme verbityyppiä numero 4. Nähdään!